No niin, tervetuloa taas videon pariin. Ja ennen näitä flippeja tässä on etuheilautusta ja rinnalle vetoa 40 asti. Mä kokeilen uutta flippiä sillä, että tuo toinen käsi lyö sen pyöräytysvahdin tuossa horisontaalisessa tasossa. Pikkasen siinä oli taas vaihteeksi uuden kanssa vähän sitä, että miten tämä pitää toisella kädellä osua siihen, että se lähtee kulkemaan. Ja 20 oli vähän niin kuin tuon toisella puolella vähän hankalampi. Alkoi löytyä se, että pitää olla vähän enemmän kämmentä mukana. Siinä pelkillä sormilla ei saa sitä pyörähtymään tarpeeksi hyvin tuossa. Sitten alkoi suht hyvin kulkea. 24 oikeastaan paremmin vielä. Pikkasen tuommoista tahtoo olla, että välillä niin myöhässä toi otteen haku, mutta siitä taas vähän kerrassaan lähti. Tahon puilua. Ihan vakiintunut tekniikka. No. Vielä toista kierrosta tuohon. Mutta sitten olin jo päättänyt, että pääsen tuohon 30. Sitten yritän ton mun NS-sirkusrutiinin tehdä siitä silleen, että mä läpsäätän sen pyöräytyksen tosta. Lähtisin 30kin pyörähtää sen toisen käden avulla tosta. Sitten tehdään yhden setin vaan tätä ja sitten vähän happea ja sitten päätin, että ei perkele, mä teen sen sirkushomman tähän näin. Kokeilee sen, niin lähtihän se menemään. Vähän joutuu aina kerää itsensä tuolla tempauksen loppupäässä. Vähän nopeammin edellisellä kerralla, vaikka tuossa on tuo uusi tekniikka mukana. Yllättävän hyvin se nyt meni. Tuosta melkein. No, yhden kerran harjoittelulla tuo flippi tuohon. Se ehkä vähän jopa säästää niin kuin kättä. Ei tarvitse samalla kerralla tehdä tätä horisontaalista flippiä. No, sitten meinasin kokeilla tätä flippiä 40, että saisi onnistua, mutta perkele osui tuohon sormeen. Sattui niin saatanasti, että ajattelin, että antaa olla ja kerätä säkkiä hommasin ja sitten päivällä täytettyä, niin päätin, että no, kokeillaan sitä. Nostaa olkapäälle 65 kiloa, jos mä en punninnut sitä, että onko se 65. Mutta suurin piirtein. Tekniikka aika hakusessa. Kokeilin heti toisenlaista tekniikkaa, että pystyy. Ja mä en oikein lähteä ollenkaan. Vasen puoli. Tämä tekniikka oli vähän ehkä huono vaihtoehto. Eikä oikein lähtenyt tarpeeksi voimalla ylös. Yritän runtata sen sitten väkisin sinne vaiheessa. Niin rupeaa valumaan sillä, että ei. Happea lisää ja sitten tolleen niinku pitkittäissuunnassa. Jos tuosta pyörähtäisi niinku vähän paremmin, vähän niinku löysästi lähtöä. Ylösvienti, mutta oikealle puolelle kyllä se meni. Sitten taas happea ja sitten oli ehkä niinku paras yritys noista. Tää viimeinen vasemmalle puolelle. Et vielä siinä on tekniikan hakua, mutta paremmin lähti tuohon ylös ja se olisi vähän niin kuin saanut käännettyä tuossa matkalla valmiiksi tuohon suuntaan, niin menee vähän helpommin tonne. No, päätin jättää sitten siihen säkkihomma ja ottaa
kiveä taas. Sitten puhut tuon meikäläisen henkilön vaakan mukaan tämän 88,9 kiloinen, mutta kun se valehtelee se vaaka, niin se on todennäköisesti 84-85. Näyttää vähän enemmän. Mitä pitäisi olla? Miten 41 tätäkin? Askelin vähän sitä tuntumaan tuohon, että miten tuo rinnalle nosto tuossa niin kuin tuolla kivellä niin kuin sujuu ja se menee yllättävän hyvin. Eli viime kertaa verrattuna ehkä vähän niin kuin vähän helpommin noin käännittyy tuohon noin. Jaksa tuosta lantiosta työntää, että tämä viimeinen kerta on vähän sellainen, että aika paljon menee niin kuin haaviksilla toi viimeisen niin noston toki toi, että piti vähän niin kuin puristaa turhan paljon, mutta menihän se. Siinä sitten hetken appea ja sitten päättelin, että nyt vielä tehdä tempaksi ja sitten tein 2 kertaa 5 molemmilla tuolla 30 kilon kuulolla. Mutta huomasin silleen, että tuo ote oli jo vähän niin kuin heikentynyt tuossa, että varsinkin oikealla jostain syystä, vaikka vasen yleensä on se, joka luokuttaa ensin. Mutta ehkä nyt kun ei tehnyt tuolla 40 paksulla kaavalla sen yhden kokeilun, niin vasen käsi ei ottanut niin paljon niin väsymystä, mutta vähän niin kuin toi terävyys ja räjäyttävyys puuttuu tuosta alkuvaiheesta, mutta ihan ok nyt kaikkien muiden juttujen jälkeen. Ei semmoista tällä kertaa. Ensi viikolla uudestaan, tai keskiviikkona ehkä jo.